Oikein hyvää iltaa kaikille. Se on Klapa täällä jälleen ja pimeitä onko siellä kuuluisassa mustassa aukossa, mutta valot on myös täällä mennyt kiinni, eli sähköt on niinku sammunut. Tai jos puhutaan suomeen, niin lasku on maksamatta. Tää on täällä. Mutta jo tervetuloa jakson pariin ja tänään varmaan mennään leimalle. Mä otetaan rusinapulla Lindelin sinne. Mikä se on se nosturi? Auton nostin. Sitten otetaan hyvä asento, katsotaanko se hakkaa meidän pohjan meitsilillä paskaksi. Siinä on niinku tämän illan niinku plääni. Siellä on muuten jo sähkölasku 163. On puhelinlasku 120. No ei oo paha, joo. Nyt täällä on tietenkin vasta aamu, niin ei oo korjaamaan vielä auki, että mä saan sinne renkaat sieltä. Niin nyt se pitää juua ja varmaan käydä suihkussa ja ottaa vähän huikopalaa ja sitten lähdetään liikkeelle. Se vaihtaa ehkä peli vielä kerran. Tässä kohtaa myös täytyy kiittää, että olette tätä sarjaa kahtonut. Otitte hyvin vastaan, kiitoksia siitä. On tullut tosi paljon tykkäyksiä ja kommentteja, mutta tullut yllättävän paljon videoihin. Jatkakaa samaan malliin. Otetaan sitä kalja heti aamusta. Paljon se kello on? Se on vasta 4:30. Mä voisin kyllä tässä nyt nukkua niinku hetki. Ja vielä nyt tässä kohtaa, kun pysähdyttää miettimään, niin tämä on 4. jakso. Siinä 4. jakso tästä nyt ei ole. Meillä motivaatiohan kunnossa, ei ole ollut ongelmia. Oli ihan itse kiva laittaa nauhoituspäällä ruveta pelaamaan tässä kesäauttoa. Vaikka ne vois kuvitella, että miksi mä tää pelaan. Kaikki kysyä, että miten se jaksetaan pelata ja näin ja näin ja näin. Välillä se on nyt pahassa, että en mä oo pelannut niin 4 vuoteen 1000 tuntia, se nyt niin paljon on. Jos nyt silleen miettii. Niin aina semmonen tauko kyllä piristää vähän, sitä aina jaksaa pelata. Joo, nyt on kello 8. Korjaamaan auki, lähdetään sitten saman tien liikkeelle. Eikä nyt että mä tässä pakolliset asiat pois. Tuli krapula muuten. Jaahas. Kyllä on yhden kalan ihme tuo. Mä entäs kilju? Ei oo tietenkään valmis tässä kohtaa vielä. Rilli, makkarat, molokki ja suihkuu vielä. Mä nyt silleen jännittää jo. Mutta miten nyt tulee käymään, kun se luki, se savelata, silti se luki, että joku tästä puuttus. Mä en vaan oikein ymmärtänyt, mikä se oli. Enkä niinku muista, mistä nää puhuttiin. Mutta ainakin ne renkaat puuttaa se kolmio. Ne saatettiin puhua niinku laturista tai josta. Mä en oikeesti nyt muista sitä, mutta tai siis sen tekijä valitti, että joku pitäisi laittaa, mutta tuskinpä pitää laitella mitään. Otetaan nyt tuo johtokasa vielä tästä. Elikkäs. Nyt niinku pikatarkistus. Johto on. Esteet on. Renkat on korjaamalla. Kolmio on. Ei, ei. En tuo, en tuo. En tuo. Joo, tuon myöhemmin. Hei, hei. Tää laittaa sivuun niinku. Makkarapaketti. Se halus mummo sokeria ja mitä se oli maittoa, kun se halus. Mulla ei tällä se sokeria, mutta mä saan kyllä kylältä. Joo. Tän on muista vie mummolle tuo tilaus, niin se on sitten iloinen. Nyt mä lähden liikkeelle. Jos vain nyt toivon mukaan se on akku ehjänä. Se voi olla, se on tyhjä. Onneksi se on. Niinku ei oo onneksi mennyt tyhjäksi. Yksi mikä se peli säädystää niinku eniten kaikesta melkeinpä, niin joka on ostanut uuden akun autoon. Te tiedätte tämän tunteen, ootte ostanut just kaupasta uuden akun. Lähette tyyliin auton kotiin ja jätätte siihen tuohon pihalle sen sammuksiin. Menette vaikka nukkumaan, sitten vaikka lähette käymään kylällä vaikka hiasella. Tulette takaisin äkkiä, niin se auton akku on tyhjä sillä väliin jo. Se on ihan niinku järjetön homma, miten se voi niin nopeasti tyhjentyä. Laturi on silloin autossa kunnossa jo hajonnut. No, mutta joo. Mutta on se kuuluisaa taas leikkauksen aika. Mä nyt sanon hep, niin sitten palataan korjaamolla tai kylällä. Hep. Ei joo, hep vaan. Hep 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 hep. Taas video käy ja paniot soi. Täällä ollaan korjaamolla, eli kun näette. Katsotaan, onko ne niinku renkaat täällä
Pitäis olla, kun ne oli viimeksi täällä. On jo hyvää. Päivää. Terve, terve. Päivää, päivää. Pojalla mielessä. Pojalla oli mielessä renkaiden haku täältä. En mä korjaa mopoja. No elää, mä korjaa mopoja. Ei kun YKK. No mulla on PV:ssä, haluat PV:tä korjata. Mä katsoin, että se on mopo ensin. Joo. Sori, ei mitään. Joo, ei mitään. Annetta olla. Hyvää huumoria sulla kyllä on. Miksi ei päässyt Freitarin pukille tuossa ennen kuin on niin hyvällä päällä? Eikö vaan renkaat takapenkille ja mä tuossa matkalla muistin yhden homman, kun mä laitoin aatuksen kiinni. Niin kuin nykyään on semmonen päivitys pelissä, että mutta renkaat ei voi ilman tunkkia vaihtaa, ellei tuota niinku saa autoa ilmaa. Enää ne voi niinku tästä vaan pysty repimään tälleen pois. Niin kuin se pitäisi joku juttuna alla, että se lähti se rengas pois. Niin tietenkään mulla ei ole tunkkia mukana ja eikö sanoo enää kääntöä, kun oli jo aika pitkällä, kun tajusin se. Niin. Enpä nyt tiedä, mitä se tulee käymään. Tuossa olisi kyllä tuo saakelin nosturi. Mä voin sitä nosturia käyttää, joo. Miksi mä oon niinku näin tyhmä taas? Varmaan kaljakorikin kävis, mutta ei välttämättä käy, niin mennäpä nyt tuohon nosturin päälle. Välttänyt auto kerralla kuntoon, niin kaikilla on hyvä mieli. Toiseksi on kyllä työkalut mukana, enpä muista, mutta tuolla on työkalutkin kyllä tuolla. On tuolla. Tuolla on niinku se työkalulaatikko tuolla. Korjaamon puolesta. Joo. Ajetaan satsuma pukille. Lääkitin pussien reikkään sitten. No niin, se on täydellinen siinä. Tai nekin satsumalla ajettu pukille. Vähän se on vinossa, kun mä tuli tuota reunasta, mutta ei se nyt niin tarkka voi olla. Mutta en mä nyt kuitenkaan tuota renkaa tässä silti tuosta alas. Miten mä oot niinku näin älykääpiö? Niin kun tässä renkaat on tässä tasolla, hän ei nouse ilmaan kuitenkaan tästä. Tuossa on tunkki, voi! Voi perunan pelto taas, mitä mä niinku oon vetänyt oikeesti? Pitäis ajaa tuon auto tuosta alas. Joo. Anteeksi, mä oon säätömä ihan sekaisin jostain syystä. Ajan täältä vähän renkaat, mutta eihän niitä voi tuosta vaihtaa. Pitäis saada tuon niinku auto ilmaa, eikä silleen, että pitäis saada niinku rengas tuosta maasta ilmaa, eikä autoa. Mä jätän nyt tähän tämä auto sitten näin. Laitetaanko paska kiinni? Eikö vaan renkaan vaihtoa? Se on mummo, kun oli huono hetki. Muistetaan tuosta niinku tuosta nui. Varmaan kyllä oikea kohta tuota taitaa olla. Sille vaan, että se nousee ihan milli ilmaan, niin se riittää. Nui, se varmaan on jo hyvää. Laitetaan työkalut täältä. Olikohan täällä niinku täällä niinku se räikkäsarja muuten täällä? Ei tainu kyllä olla. Mä tämä paska auki. Eikä auki? On täällä räikkäsarja, jes. Täällä on kaikki vehkeet. Hyvä. Otetaan tolmonen käyttö, eli työkalumoodi jo. Tarvittaa 14. Eikö ei sitä tarvista avata sitä keskimmäistä? Vai pitiikö se vai? En muista, mutta joo. Otetaan tuonnekin tuo rengas irti näistä pultteista. No, kyllä se tippuu sitä pois hyvää. Laitetaan samalla tämän niinku tämä rengas. Ei kyllä uskalla laittaa se autopomppaa tuonne kattoon, mutta laittaa tämän tähän. No testattaa. Nää. Renkaat kiinni. Tuo mukaan tulee mittaa. Onko se mekko, että mä laitan tähän suoraan tälleen. Nyt jos pitäisi oikeasti kiristää niin niinku tässä ilmassa tälleen kiinni, sitä alalla kiristää kunnolla, mutta ei nyt varmaan peli niin tarkka kyllä voi olla. Näin. Tässä nähdään, että mä en lähde tästä rengas pois. Tässä on niinku ilmaantua, jos mä laitan tähän tämä alle. Ei toimi silloinkaan. Joo. Tuli tarkka toi homma. No, tehdään tämä niinku tälleen yksitellen kaikille.
nyt niinku kädenkemättä tai Fletarin korjaamaan tää hommaa pajapolta käytä niinku oikeesti. Meni kyllä pikkusen ohi ehkä tuo. No ei se lähde perhana. Mä nyt tällä pajallakin varmaan ois käynyt niinku oikeesti tekemässä näitä hommia, huoltohommia. Aina voi tulla aukiolla aikana niinku dynamitestiin tuohon nousturille tai tänne muuten vaan renkata vaihtamaan. Itsepalvelu tämmönen piste täällä, hyvää. Tosi hyvää. Mutta nuo renkat tuonne nurkkaan, täytyy tarvita. Nyt tässä vaan menee tietenkin aikaa sitten. Voi olla, että kello on yli 4, kun mä menen kylälle, niin se on mennyt koko paska kiinni siellä se konttori. Nyt mä yritän se olla aika nopea sille, että mä tuhlas aikaa. Varmaan riittää tuo. Eipä se riitä. Jaa. No nyt se riitti. Tosi tarkkaan, koska tuo systeemi on silleen hyvä kyllä. Ei voi huijaamalla laittaa renkata kiinni. Pitää tuo tunkkia käyttää niin oikeastikin, että se voi rengasta vaihtossa on niin maassa kiinni. No viimeinen rengas täältä. Ei, ohi menee, ei. Miten mä oon näin tyhmä taas? Tässä nyt näette, kun en summerikäri ole pelannut pitkään aikaa, niin mä oon ihan tyhmä täällä, ihan nyyppä. En todellakaan muista kaikkea, mitä tässä on tullut. Nää ei riitä. Oho! Hän lähti. Näin, ollaan valmiita ja saa taputtaa, saa laittaa videolla yläpäin, kun tykkäsit sitten niin renkkaiden vaihdosta. Tämmönen opetusvideo, mitä vaihtaa sun kanssa renkaat. Näin, sitten lähettää kylälle kello vasta 11, ei oo kiire onneksi. Oi, kolhu, tuli kolhu. No että se on niinku tuo seinä vastassa. Tähän nyt tapahtuu, jäi johonkin kiinni. Ei, nyt se irtos. Taas törmään seinä, voi... Voihan leipä sentään taas. En tää tuli tosi paljon potkua, että mä niinku suttiin tuolla sisällä. Äsken se ei sutinut yhtään vakiorenkaalla, vaan niin liukkaat sitten nämä uudet renkaat. Mutta joo, tiedätkö mitä tapahtuu. Tulee semmosella pim ja ollaan kylällä. No kyllä se näin on, että kylälle saavuttiin ja tuossa nyt sit on semmonen onnettomuusmerkkien matkalla. Tuli Turo vastaan mäen kohdalla. Niin oli ihan millistäkin, että en kuollut siihen. Kyllä ei kipas vastakkain, mutta onneksi olin tosi valppaana. Ihan siinä ajoin paskaussa, että nyt tulee Turo, niin mä sitten tajusin väistää, kun se tuli oikeesti. Mutta joo, nyt on sitten tilanne, että mennään tähän leimalle. Tämä nyt otettiin videon loppupuolta, että se leimattaa, sitten mennään kyläkaupalla lyhyvän koko paska kiinni. Saattaa olla, että joku nyt mulla puuttuu. Onko se muuten autossa polttimot? On siinä ne polttimot, joo. Nuo kannattaa muistaa, että ne onkin oikeasti tuolla paikallaan. Viimeinen tarkistus, renkaat on etupuskuri, takapuskuri on kaikki, valot löytyy, pakoputki on kiinni, bensatankki löytyy. Kyllä, auto näyttää paljon paljon hyvältä, entäs onko se kolmio? On se. Nyt on vaan ristiriitainen tunne, että mä en ole varma mennäkö läpi tästä, mulla ei saa joku oikeasti puuttua, mutta selvii kohta. Jos puuttuu, niin sitten tietenkin korjattaa, niin viettää otetaan ne leimat. Päivää. Huomenta, anteeksi. Onkin 12 aikaan päivällä vielä aamu, joo. Aletaanpa yksi satsumaan niinku leimaus tähän. Onnistuuko? 325 on aika kallis hinta, mutta... Joo, laitetaan sitten tuosta nui. Leimaus maksaa niinku 2 kertaa auton hinta. On aika härski kyllä. No katsotaanpa nyt. Vähän silleen jännittää terveesti, mutta ei pahaa.
Tämä on kuitenkaan niin vakavaa, vaikka ei tulisikaan leimoja. Ja loppupelissä meillä leimolla mitään edes tee. On vaan semmonen niinku tavoite aina ollut pelistä saa leimat. Ei niille niinku leimolla sitä autoakin ajettu, eikä kortilla. Onko muuten käkkäriin tuo pultti kiinni? On se kiinni joo. Ei tainnut läpi mennä kyllä nytte. Mä haluan epäilyttää tuon laitittu, mitä se pöpöttää. Nyt on tärkeä ääni. Mitä sanoo tämän jälkeen? Saatto mennä läpi. Nyt saatto tulla muuta yksin leimat. Ei se voi näin, ei se voi näin mennä. Kyllä, ei, se meni läpi. Ei, jes. Ei mitään katsastus päätty näin onnellisesti. On se kyllä. Se on siinä. Leimat on saatu, rusinapulla on valmis. Sitten varmo tuota työntekoa, niin saadaan rahat sitä naista varten. Päästään pukille. Saat suman takapenkille. Hyväksytty, ei ollut mitään niinku huomannettavaa, joo. Täydellinen homma. Sitten laitetaan niinku tuo... Pitääpä nyt sitä sinne kiinni käsissä silleen. Noin. Mä olen jotain sen kuvaan silleen, pikkukuvaan tämmönen asetteluhetki. Tämä on niinku aina tärkeä saa videolle. Siihen saa semmonen eeppinen clickbaitti otsikko. Varmaan tästä tulisi aika hyvää. Ei clickbaitti otsikko, vaan semmonen kuva siihen, mikä kiinnittää niinku katsoja YouTubeen surffailijan huomioon sitten. Se sitten painaa sitä videoa ja sitten pettyy vähän paska video. Mutta sitä se niinku YouTube on aina ollut melkein. Ei koko vaan tosi iso ja otsikolla tosi iso merkitys, että klikkaako se katsoja sitä videoa vai ei. Jos sä katsot, että se on uusi katsoja, niin... Jos siinä on pikkukuva ihan perseestä ja otsikko, niin ei sitä kukaan klikkaa silloin, se ei ole kiinnostava. Mutta joo. Hyvä, leimat kiinni ja... Haetaan Teemulta sitä sokeria. Nyt varmaan mä jään tähän kylälle veikkaisi. No se sitten kello on niinku pelissä puoli yksi. Jos oikein hyvä tuli käy, niin ensi jaksossa päästään mummolaan sitten. Mä menin tuossa kaupalta ostaa, mitä se mummo pyyti. Niinku tiematkalla sitten käydään mummolassa. Mä veikkasin jo kyllä kotona siihen aikaan enää, mutta... Aina sitä voi yrittää, ei sitten mitään menetä. Näin. Auto on jäänyt tähän. Onkohan mulla tuo niin tankki on väärällä puolella? No antaa olla, että ei se nyt kuitenkaan on niin vähän, että pitäisi tankata. Päivää. Te katsotte, hei, mutta herrave. No mitä se täällä? Täällä on tällä sokeri, oho. Maittelus mummo, joo. Yksi loppakalja, nostaa liikaa kalja, koska olemme kaikki rahat sitten menneet nuihin. Nytkin se meni puolet. Se oli se dieselimaksu, viime jaksossa se polttoainemaksu. Mulla on vaan 600 rahaa alle. Ja tarvittaa on niin osin varmaan kuin 7000. Ja sen pitää perseessä painaa koista duunia, että saadaan niinku tämä sava eteenpäin. Siellä on sitten tässä kohtaa tyytyväinen, ei ole tullut mitään motivaito-ongelmaa ja en ole kuollut kertaakaan ja kaikki menee hyvin. Ja niinku ennenkin. Se vaatii sen yhden huonon jakson, niin kaikki on sitten pilalla. Satsuma tulossa kuussa hajonnut. Tälle koneremppa tulee. Rahat loppuu samalla videolla ja... Yliin kuollaan yleensä tähdätään kylältä, niin se on aika huono homma. Mutta toivon mukaan tulee semmoisia notkahuksia. Onkohan tuo pyörä muuten väriin muuttunut mustaksi? Ei varmasti tuo pyörä ollut ennen tuon näköinen. Ei varmasti ollut. Tuo pyörä on muutettu. Ihan varmasti. Joo, mutta ihan sama. Se ei ole tärkeä. Kiitän kaikkia katsojia, laittakaa tykkäystä ja kommenttia, saa kommenttia ja pöyttää mitä haluaa, saa kysellä jotain asioita ja... Mutta älkää jos spämmikö mitta turhaa. Palataan taas astiaan tässä lähiaikoina varmasti. Nyt on tullut video aika lailla video per päivä. Ihan hyvällä tahilla, mutta se voi jossain kuin hyytyä sitten. Mutta joo, hei hei. Ai että kun on hyvä. Ai!
jonoon.